Joo, me saatiin jo kaikki valmiiksi. Okei. No, haluaako joku heinää? En mä ainakaan. No voi he. Mä en syö heinää. Syö vaan! Haluaako joku heinää? Just joo. Mitähän me ton kanssa pärjätään? Mä kuulin ton! Sano se. Voi ei. Mut juu. Hyvä, että saatiin noin satulet laitettua ja kaikki muutkin. Pitäisikö nyt vaikka käymään vaikka välipalalla tai kaupassa tai jotain? No joo, mennään vaan. Joo. Sopii! Apua! Jee! Apua, au. Minä teen sitä tuhoja. Muah! Ha, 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 ha. Se supi oli kyllä hyvä! Niin oli. Joo, niin olikin. Mutta mennäänkö nyt vaikka? Mitä No. me tehdään? Äiti kyllä laittoi silloin, kun me oltiin supissa viestiä, että mun tänne kotiin, koska niin nyt on jo ilta, niin pitäis mennä kotiin. Kun meillä on niitä pikkusia asioita. Muuten, mulla on idea. Jäätäisikö Tallille yötä? No, katsotaan huomenna. Mä en Hei. voi tänään, koska mun pitää tänään illalla hoitaa pikkusia. Hei, se eläinlääkäri tulee huomenna aamulla vissiinkin tarkistamaan. Se laittoi mulle viesti, että se ei pääse, mutta se sanoi, että se oli löytänyt meille uuden ratsastajatytön, niin se aikoi tulla silleen niinku nytten illalla, joten voitteko te ottaa sen lämpimästi ja tervetuloa vastaan, niin mä lähdin nytten kotiin. Joo, me otetaan hänet lämpimästi ja tervetulleesti vastaan. Kiitos, moi Ilman moi! muuta. Moikka! Muuten missä se iskä viipyy. Mä menen äkkiä vastaan tuohon. No moi iskä. Okei, harmi. Joo, moi. Jiipii! No, Mun ei tarvi lähteä, koska ne peruutti sen, mutta mun pitää kumminkin tulla tunnin päästä kotia, joten mä voin tulla kansaltaan lämpimästi ja tervetuliaasti sen tyylin vastaan, koska se tulee nyt. Joo! Kohta. tää on tosi jännä. Niin on. Hei, se tulee! Mut toihan on eläinlääkäri. Niinpä. Niin, moi. Mä löysin teille sopivan ja mä tulin sittenkin nyt tekemään sen tarkastuksen. Tässä on tyttöni Erika ja voitte esitellä hänelle paikkoja, niin minä lähden nyt tarkastamaan ne hevoset. Moi! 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 Moikka! Kiva kun sain tulla tänne. Hei, moi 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 moi. Älä niistä välitä. Hei, mä kuulin ton. Okei, Iida on aina vähän vauhdista, Mitä niin? mutta ilman Iidaa ei olisi hauskaa tallilla. Niinpä tietenkin. No mutta mennään vaikka eka kattoo sitä hevosta, jolla sun pitäisi tulla ratsastaa. Iskä, mä soitan sulle sitten kun me pitää tulla hakemaan joten sä vois vaikka mennä vaikka jonnekin esim. Ärjälle, vaikka niin. Moi. Oli siinäkin homma. Hei, haluatko nähdä nyt sen hevosen, jolla sun pitäisi ratsastaa ja vaikka voit myöhemmin sitten vaikka ratsastaa vähän sillä? Joo, äiti oli tarkastamassa justiin sitä. Joo. Mennään.